Onko meillä mukaan? Mä odotan siihen, kun talolla päälle. Kaava lähtee tämmöiseen pieneseen matkarapulassa liikkumaan. Mä voin sanoa, että jää tuo juominen kyllä tähän pisteeseen. Ei se mukavaa ole pitemmän päälle. Yhtään ei. Kohti juna-asemaa. Tässä Timbakassa odotellaan junaa justiin lähtemme. Tällä hetkellä istutaan tämmöisessä liikkumattomassa junassa. Ai, onko se tää? Kerro siellä, se on pikku kissa. Otin äsken tuon kissan syliin ja yhtäkkiä huomasin, että ei perkele, sehän kuhisee täitä niinku ihan täynnä kaikkea pikkusia eliöitä. Ei oo kyllä kissalla kissan päivät. Niitä on valitettavasti niin paljon noita kulkukissoja täällä, että ei maha mitään. Timolla ei pysy mikään alla. Appelsiinimehuu pysyy, niin se on ihan hyvä. Mehän ei juo enää tämän jälkeen ikinä kaliin. Ei. Nyt loppu juominen oikeesti. Minäkin voin luvata, että nyt loppu. Timo lähettää justiin korttia Annille Suomeen. No, minä laitan lisää tekstiä tähän, kun mä oon unohtanut lähettää tän ja laitan nyt uutta tekstiä tähän. Asiaan kuuluvat postimerkit suoraan Marokosta. Kymmenen tuntia takana jo mulle 7 jäljellä. Hyvä hintainen oli tämä kolmas luokka ja täällähän saa ihan chillata ihan itekseen. Munkit vetelee röökiä tuolla. Täällä oli junassakin ihan sitä paskaa yhtäkkiä, kun ukkosmyrsky tuli. Mistähän joo? Oli Timon kanssa niin mukavaa tuossa junassa äsken, että meinnättiin jäädä ihan yliaikaa. Hei, no nyt se lähtee. Joo, sillä ihmiset tuo ruokaa sulle koko ajan ja nukut siinä ja herräille välillä syö. Hei. Eipä siihen mitään maahan. Seuraavana pitäisi löytää nyt bussi rajalle. Eiköhän me löydetä tästä jostakin niitä lähtee, niin lähdetään kyselemään. Kyllä. Asiat meni justiin putkeen. Kerrankin. Kyllä. Kattokaahan tämmönen oikein moderni linja-auto tässä meillä on alla. Ja rajalle maksaa tästä 42 batia, eli noin vähän päälle euroa. Tää 45 kilometriä on matka. Sen jälkeen nyt ei ole mitään tietoa, että miten siitä jatkaa, mutta kyllä me selvitellään sitten se siellä. Ja se on sitten uusi jakso siellä. Kyllä. Tämä on oikein hyvä, niin selvitään Taimaasta nyt helvettiin tuonne Malesian puolelle ja toivottavasti ei kuolla rajalla. Timo pähkäilee. Nyt ollaan Malesian puolella. Helposti meni kyllä läpi 20 kiloa heroinia. Tässä laukussa toin. Timollakin paljon sitä. Ei mulla ole joku 50. Timo toi vaan 50 kiloa. Hyvä, helppo homma ja näistä matkabudjettia pystyy taas vähän. En tiedä. Ne on aika nyskialaa. Ei vaan, on se 4 kilometrin päässä. 4 kilsan päässä. Otetaan taas. Joo. Juna-asemalle. Ei vaan mitään hitsiä, kato. Se on ihan vieressä, mutta tämä näyttää kuin kiertopolveja. Täällä on näitä muslimivivoja vähän joka heti. Mukana on synkkä ja myrskyinen ilma. Odotamme lauteen lähteä. Tätä vauhtia mennä jonoon täällä, että ei se ole jo yhtään kylmä, kun täällä on myös 10 astetta sisällä. Ja Timo onkin vituutta. Amerikkalaiset.
Täällä Malasiassa täällä on ihan samalla tavalla leveneitä, mitä tuota Thaimaassakin, joten sieltä haettiin halvat safkat. Ruokahan täällä on tosiaan edullista tuota. Tosi edullista täällä ja tyttäret naureskelee täällä aina ja kaikille on mukavaa. Huomenta. Eilen oli vähän kiukkunen päivä, oli pari päivää sinne ja oltu junailemassa ja matkustelemassa, niin väsykäisen alkoi jo iskeä siinä vaiheessa. Nyt on hyvin levätty yön jälkeen, niin näyttää tämä paikka jo paljon kauniimmalta tässä vaiheessa. Ei, tämä nyt on tämmönen tie vaan, missä minä kuljen nyt pääkatu jossain. Mutta tuollahan näkyy jo ihan heti peihän lähtee katsomaan meren rantaa. Tuolla näkyy siellä näkyy meri. Täällähän nämä koittaa kovasti ottaa aurinkoa, vaikka aurinko ei paljon paistele, mutta minä en paljon aurinkoa ota tämmöisellä, eli joo. Keltainen aurinko. Emo. No? Mitä ukko? Eikä siis päivää sinua ole, mutta ehkä duunia. Kaikki. Ootellaan tässä, että tuo kännykkä tuossa soisi. Sieltä soittaa semmonen Afmani, joka tulee hakemaan meidät täältä. Sitten ei yhtään tiedä, että jouduttaanko me orjatyöhön vai mihin työhön, mutta johonkin työhön me joudutaan. Jännittää. Siinä on minun maja. Tuli hiki kuin teistä. Täällä on Timon maja. Minun pikkumaja. Tässä on jonkun maja. Tässä on jonkun maja. Tässä ei ole vielä kenenkään maja kai. Joo. Päästiin perille ja me otettiin vastaan tänne oikein ystävälle. Sitten tultiin hakemaan. Mä uskon, että me ei tänään vielä päästä likaamaan meidän käsiä, mutta vaan tutustutaan paikkoihin. Heti minä näen täältä jo kaikenlaista kivaa Täällä on tämmösiä johonpätkiä, jotka pitäisi johonkin mennä, mutta en tiedä. Ollaan Timon kanssa menossa uimaan. Onko tuo tsunami?